Oliks kivaa Hilariuksen kanssa pelata? Joo. Te saatte ekana palkinnot. Ihanat palkinnot hyvästä pelistä. Loistavia suorituksia 4 lyönnillä. Voittajana Tommi, onneksi olkoon. Kiitoksia, kiitoksia, kiitoksia. Ja kakkosena Roosa. Kiitoksia kovasti. Viimeisenä tässä kilpailussa, mutta ei vähäisempänä. Mitallisijalla. Mitallisijalla maisteri itse. Kiitoksia. Onneksi olkoon. Hyvä Simo! Ja nyt syömään. Yes. Kiitoksia kivasta päivästä teille kaikille ja laukaa. Kiitoksia. Kiitos. Hei, nyt sit syömään. Todella hyvää ruokaa.